No niin, se on Torsti 56. Sori tosta viime videosta, ettei ääni kuulun yhtään, mutta mulla oli asetuksena, kun me tein sen yhden videon, niin me en siinä pystynyt puhumaan, ja sit se asetus jäi siihen nyt päälle, ja niin tietysti. Joo. Tähän me jäätiin viimeksi. Mihin mun pitää? Kertaa. Okei. Ihan tällainen pien reikä, mistä. Ei saatana. Mene nyt. Perkele. Oh, tossa tulee Anterias. Tai ollaan vittu mikä onkaan saatana. Ribekko ja siinä on toinen vittu se hyökkää mun päälle. Ei saatana. Mistä me on nyt tulos vittu? Onks me tuolla? Tonne. Siis mun pitää mennä vittu. Me en yhtä tiedä vittu, tuliks me täältä vai... Vittu, me tulin täältä. Me yhdään täsmättä. Se yksi meni tänne, niin me emme myös täältä, koska silloin me pääsee sen ohi. Vittu. Jonah, I've come out in some sort of cavern. There are signs that people have been here. Jonah? Jonah, if you can hear me, I think I'm still on the path at the spider trial. I'm gonna get to the top. Kumpas me menis? Pitäis käyttää ylhäällä, me en tiedä mitä täällä on. No, alku ei pystynyt ottaa, mut sitten kun... Draw grapple axe. Okay. Pystyks me tehdä nuoli? Pysty. Hyvä. Mä teen muutaman nuoli lisää. Tuolla ei ole varmaan mitään, eli minun pitää mennä sinne, mistä me tuli näistä. Mm.
Okei, muuten tonne. No. Mitäs oli? Mitä tässä piti painaa? Niin R2 tee. Näinköhän tää riittää. Ei tää kyllä nyt riitä, mun pitää mennä alemmas. Noni, nyt. Nyt. Saatana. Incredible. Jonah, I'm at the next trial. The Eagle. It has something to do with the wind. I'm still tracking west. Heading downward now. There's an underground river. Seuraava saatana. Base camp. No. Seuraava trial sitten. The hidden city, but what else? Skill point. I hope Jonah's all right. Joo, ei tässä on mitään. Jaha. Still standing after centuries of earthquakes and storms. Mennäpä alemmas. Vai mennäänkö sitten? Ai vittu! Siitä ei päässytkö? Hei! Ui! Kato! Siitä. Tänne. Okei, olemmas. Ei pysty enää tosta mennä. Pudotautaan. It might be a ladder if it was the right way up. Okei. Varmaan tänne. Pääskä ylös, niin sitten tänne, noin. Tästä voi laskeutua sitten. Mistä se on? Älä katso. Joo. Noin. Sitten mennään tänne suuntaan. Pitääkö mun vielä mennä alemmas? Okei, vielä pitää mennä alemmas. Nyt! Joo. Ai vittu, mä menisin tippuun! Vittu, kun ei tää on neliö paino. Noni. Deploy the banners. Deploy the banners. Okay. Tonne.
want to pull this by hand. Pitäis muu... Täältä. Okei. This looks promising. Magnificent. Toho pitää nyt päätä. Okei. Okei. Viittiks täs nousu? Joo. Pitää mennä eteenpäin. Ennen kuin. Okei. Odotetaan. Got it. Kääntyyks tuon vielä? Kääntyy. Tänne me pääsemme. Noin. Toho. Alaspäin. Tuonne. Nyt on alun jälkeen ollut helpompi kuin nähnyt mihin pitää mennä. Ai. Pörkele. That was close. No tuo oli kyllä aika lähellä. Onks tää sama mesta missä me aikaisemmin oli? Too worn to hold the door. Eli mun pitää olla nopea. Oi, miehi. Oh damn, that won't work. Okei. Okay. Ahaa, katos vittu. Nyt! Yes, that'll hold. Oi vittu, kato. No niin. Nyt saadaan taas seuraavaa. What? Mitä vittu? Ei vittu, tossa olisi ollut yksi. No, tossa oli yksi. Noin. Ai. Liiku. Ui, saatana. Vittu, mä pääsin pitkälle jo tässä. One more climb. Tuolla. Okei. Mihin mun tää menee? Ylemmäs. Okei. Thank you.
pitääkö mun kohde päälle mennä? Tänne. Hurricane. Face to face in a temple built in your honor. Oliks siin? Vai pitääkö mun johonkin tonne hyppää? Pitää, okei. Okay. Tuolla ainakin näkyy sellainen paikka, mihin voi suhtautua. Tuossa. Noin. Alemmas. Vittu. Ei saa. Jonah, I'm past the Eagle Trial. I must be closing in on the Hidden City. Lisää kiipeämistä. Nähtävästi. Tuolla ei mitään muuta kuin vettä. Ja tästä pääsee takaa. No, katsotaan. Tulis me tuolta muuta. Mä tulin tuolta. Okei. Okay. Eli mun pitää varmasti tänne mennä. Tohon, jos me hyppää, niin pääsetkö me siitä kiipeä tonne? Vittu, mä kuolin, mä aloitin. No nyt niin, me tiedän, mihin mun pitää mennä. Mä ajattelin, että me olis tohon pitänyt nyt päätä vittu kiipeen. Okei, mennään sitten tänne. Onks täällä mitään? Ei. Eli mun pitäis sitten pystyä kiipeämään tästä. Ei. Jotenkin mun pitäis tohon päästä. Ahaa, tota pitkin. No niin. Niin, nyt päästiin eteenpäin. Huhhuh. Jonah? The view up here is amazing. The Hidden City must be near. Laura, I made it through. I'm entering a cavern. Jonah? Damn. No niin, nyt on vessatauko pidetty ja... Reu.
kuitenkin tauko pidettyä. Me löyttiin sulkia 2. Voidaan tehdä lisää nuolia. Ei vittu taas basecamp. Ei täällä on mitään. Kun emme ole yhtään skill pointtia saanut tänne. Saatiin sentään tallennettua, jos ei muuta. Grapple axe. Grapple axe. Okei. Okay. Huhhuh. Ja sit lisää. Okay. Got to be more careful. Oh, okei, okay, se tippu sinne. Can't stay here. Yes. That was close. No joo. Swan dive. En mä tiedä mikä on tuossa swan dive. All right. F-päästymistä. Pitää muuten kuunnella, jos kuuluu se ääntä, niin vittu se tarkoittaa, että täällä on niitä vitu... Mitkä hyökkäs niitä tyyppiäkin. Mä en kyllä puhunut siinä mitään, mä olin ihan vitun paniikissa saatana. Jonah, I may have found it. The hidden city. I'm gonna look for the serpent with a silver eye. Okei. Okay. Onkohan tää joku boss-paikki, kun tää on tällainen paikka? Hello? Mikä vittu täällä on? Hello? Se on, ei vittu, tää on joku uhrilahja. I can help you. Get back! You don't belong here! Tää on joku uhrilahja, koska... Malfunchul! Who are you? What's your purpose here? I'm a researcher, Lara Croft. They'll be back. We must find safety. Bring her. You're not only my son, you're my heir. You must not court unnecessary danger. Had you not been there, would this woman have found us? I'm glad you're safe.
you're not with the cult, how did you find this place? I followed a map from a temple. I was expecting ruins, not you or any of this. The cult. Why did they attack your son? I recognize their insignia. I know them as Trinity. I'm trying to stop them. Stop them from doing what? They're looking for an artifact. Some sort of box connected to a moon goddess. Why do you want it? To steal it? Sell. No. I just can't let Trinity, the cult, get to it first. They're too dangerous. Why? What have they done to you? They killed my father. Can I show you something? Do you know what this is? This is by Titi. You're already here. By Titi, the hidden city. But what's this eye? That is a place of death and sacrifice. And you think your artifact is there? Yes. Well, none who has gone has ever returned. I'd be willing to try. You would risk it simply to stop the cult? Yes. Bring him in. Jonah! Mitä vittu? Are you okay? Do you know this man? He's my best friend. Abby. She's fine. Who else is looking for you? There's no one else. I believe we're seeking the same thing. We will bring you to the serpent with the silver eye, but we'll keep your friend here. You won't get very far if you're lying, and he will not be comfortable. You don't need to do that. It's fine. I'll stay. Itzli, get this woman some clothes. Uhtred, keep him company. I'll be back as soon as I can. All right. Pretty nice place. Quiet. Noniin. Lopetellaan tähän tää jakso. Me ollaan varmaan noin puolessa välissä peliä, veikkaisin. Niin jatketaan ensi kerralla eteenpäin sitten. Mut joo, siinä oli kaikki tällä kertaa. Mulla ei muuta, se olisi moro.